Joo, se on sunnuntai. Sunnuntai nyt ja tuota lähdetään käymään. Lähdetään käymään tuolla Prisman parkkihallissa, siellä on kirpputori. Mulla on siellä emäntäkin, niin emäntä on myymässä tavaroita ja lähdetään kahtomaan, että minkälaista, mitä siellä näkyy. Ja vittu, tämä Prisma on iso kaappa. Teillä pitäisi olla saatana polkupyörä, kun teillä liikkuu. Hän tätä löyväkään mitään, saatana. Missä tällä maito on? Helvetti. No on tämä nyt parempi kuin paskamakasiini, mutta... Siellä on tätä punaista maata, niin kun joku lähetti mulle viesti, että tämä on epäterveellistä, niin... Että uskohan voi mihin haluaa. Eihän se siinä mitta. Minun mielestä tämä on terveellistä, niin tämä on lähimpänä. Lehmän tisistä tuleva maatahan se olisi terveellisi, mutta tämä punainen maita on vähiten prosessoitu. Tämä on lähimpänä sitä tissimaita. Siitä lähdetään nyt ensimmäisenä liikkeelle. Tiellä on kunnon kekkerit perkele. Siellähän on kunnon kekkerit. Kuulapyssy myytävänä, se olisi ollut semmoinen kaasulla toimiva. Enkihän osta, kun joku olisi ottanut varmaan pollisit. Se kun olisi videolla näkynyt, niin saman tien se kun pollisit soittaa. Joku sankari. Joo, pitää lähteä tästä kotiin ja emäntä jää sinne myymään niitä vehkeitä ja tuota. Kävis lenkillä tuossa siinä välissä ja näin poispäin. Se olisi hyvä ostaa nyt kyllä tuollaiselle tapahtumiin, niin minä en tiedä, että onko tuo nyt joka sunnuntai tuolla, niin sinne voisi kehittää semmoisen kopiin nyt. Semmoisen kopiin, niin kuin Klorihole kopiin, mutta siinä on seinä, sitten reikä tieten, niin ja sitten olisi itse olisi siellä kopissa. Itse olisi siellä kopissa ja mulukkua imettäisi päivää sinne ja vitosella suihinotto ja sitten jos omistat suihinottohuulet, niin kesä tarjous vain 2 €. Vittu, siinä kun päivä imettäis molukkua, niin... Ai. Kylläpä... Sepä ois hieno homma. Joo, tässä on menossa välineen vaihto nyt. Luistimet vaihdetaan lenkkareihin ja... Oh, pielukipies. Vaihdetaan välineet ja lähettää sitten tuonne palosvuoren rinteelle tuossa heilumma. Ja näin pois päin. Tuon luontonurkkauksessa meillä on tänään hevonen. Hevonen on tiellä. Tiellä. Sitä. Tuossa. Minä heinä. Nui, annettiin hevoselle heinä. Tuossa. Otapa heinää siitä. Siitä se hevonen ottaa heinää. Täällä potun luontonurkassa tämä jännittävä elukka. Hevonen syöpi heinää. Oi miten kaunista. Se on muuten viisas elukka. Tämä se, jos se kuo on viisas elukka, niin tämä hevonen se on viisas. Se on perkele niin viisas elukka, että sitä ei kuule moni älyä. Minä olen hevoskuiskaaja, muistakaa, hevoskuiskaaja Pottu on saapunut tänne niitylle tänään. Oh.
Joo, ne on päivän reenit nyt pulukassa ja joka päivä ei nyt ole jaksanut kyllä videota tehdä, että tuolla kun päivän riehuu aina, niin ei millään ennen energiaa illalla riitä, kun siinä on kuitenkin niin oma touhussa sitten rätvätä nuo videot läpi ja pätkät läpi ja ruveta väsymään, niin ei ole kyllä ihan joka päivä nyt jaksanut. Ensin reenit ja sitten nämä muut jutut ja siinä järjestykseen, niin silloin siitä tullut hyvää ja näin. Niin tuommoisen näitä ostin, niin 4 € maksaa. Siellä kirpputorilla, siellä parkkihallissa. Se on ihan samanlainen näyttö kuin tuo tuolla, tuo ihan reaalimmainen. Se on just samanlainen kuin tuo. Se on ihan hyvä näyttö. Mutta ei se nyt hinnalla ollut pilattu, kun ne 4 € vaan maksaa. Riihin voi piritellä jonkun konnunen kanssa. Sitähän on nyt kyselty paljon, että mitä minä syön ja miten minä syön, niin minä syön nyt oikeastaan sillä, että proteiinipitoista enemmän syön rasvoja, proteiinia kuin hiilaria. Hiilaria vähemmän, mutta enemmän rasvoja, proteiinia. Ja minä en laske ollenkaan kaloreita, että se on väärä tapa ja rasittava takki, niin joskus on sillä, että minä laskin niitä, niin ei siinä ole mitään järkeä. Se on hirveätä vaivoa niitä, niin ei niitä tarvii laske ollenkaan, kun syöpi vaan oikeita aineita ja näin, niin, ja liikkuu, niin varmasti kunto kasvaa ja tullut kuntoon. Että, ja joilla ihmisillä saattaa eri lailla toimia, mutta minä kyllä tiedän itsellä, että mitkä aineet minun ropaansa vaikuttaa miten niin ja mille tullaan paras lopputulos. Ja kyllä se oppi tästä omaa kehoa, kun kyllä se keho sen kertoo, että ja näin poispäin. Tähän muuta silloin tällä muuta kysyttää sitä, että minkälaisia videoita kannattaa tehdä ja miten kannattaa tehdä. Niin, näetäkö minä jolta pitu videoasiantuntijat? Onko minä joku videoasiantuntijan näkenyt? Vitusta, kun minä tiedän, tehkää minkälaisia haluat. En minä tiedä, että minkälaisia. Jokainen tekee semmoisia kuin haluaa. Ihan semmoisia kuin haluaa ja näin, niin eikä siihen muuta voi sanoa. Ihan mitä mieleen voi juolla. Eikä siihen sen kummoisempia neuvoja voi antaa. No niin, eikä tässä muuta ole tapahtunut, joten hei hei vittu. Mitä vittua?